Morjes! Tämän päivän video on vähän erilainen. Nyt kun mä oon viime aikoina laittanut näitä vatsavinkkejä ja on puhuttu tästä Jukka Harjun toiminnallisesta vatsatreenistä, niin mulle on tullut kyselyitä, että mä tunnen kyllä sut, mutta kuka ihme on tää Jukka Harju, että voiko mä luottaa Jukkaan? Ja päästetään nyt itse Jukka ääneen. Ja tää video, mikä mä nyt näytän sulle seuraavaksi, niin se on aika vanha, että se kuvanlaatu on vanha, mutta se itse sisältö on aivan priimaa. Niin nyt sä voit itse päättää, että luotatko sä Jukan ammattitaitoon ja voisiko Jukan toiminnallisella vatsatreenillä olla jotain annettavaa sulle. Lankku. Äärimmäisen suosittu liike ja hyvä liike, mutta aika vaikea itse asiassa tehdä oikein. Ja jos ajatellaan lankkua nyt niin kuin vatsalihastreeninä, niin tässä on pari vinkkiä, millä siitä saa oikeasti vatsalihastreenin. Ja nämä samat jutut on semmosia, miten joskus saattaa käydä niin, että lankkua voi tehdä, mutta se ei silti vatsassa tunnu, eli se menee hukkaan, tai pahimmillaan se saattaa aiheuttaa kipuja selkärankaan. Eli vatsalihasten toimintahan on se syvä poikittainen vatsalihas vetää tuota vatsaa sisälle, eli se vaan litistää tuota vatsaa, ja sitten nämä suorat vatsalihakset supistuessaan pyöristää selkää. Ja nyt jos me halutaan sekä aktivoida tämä syvä tuolta, se tehdään ikään kuin ajatuksen voimalla, ja sitten lisäksi pyöristetään vielä selkää, niin silloin me saadaan tuo koko pakki tuolta aktivoitua. Ja käytännössä miten mä lähden tätä tekemään, tai jos mä ensin näytän, että mikä on ikään kuin se huonoin mahdollinen tapa tehdä lankku, niin se on näin, että selkä on notkolla ja vatsa on löysänä. Eli tää on niinku vaarallista. Eli eka juttu ainakin mitä pitää tehdä, niin toi lantio pitää kääntää eteen ja vatsa vetää sisälle. Eli noin on ne kaksi tärkeintä juttua, että se selkä ei saa roikkua, vaan sen täytyy nousta pyöreäksi, vetämällä napa sisään ja pyöristämällä selkää rutistamalla vatsaa. Toinen juttu, millä tässä pystyy huijaamaan, on se, että tämä pyöristäminen tehdäänkin täältä pakaroita kiristämällä. Ja silloin taas vatsa voi olla löysänä, mutta mä pystyn kyllä olemaan tässä asennossa, mutta se ei ole vatsatreeni. Eli lankussa tärkeää on se, että kun lähdetään rakentamaan sitä, mä suosittelen rakentaa sitä täältä lattialta lähtien ja polvilteen aluksi. Ja jos pystyt tekemään polvilteen, niin sit suorinvaihtelun. Testaa ensin tämä, että sä saat nostettua tämän lankun ylös ja sun pakarat on ihan rentona. Vatsa on sisällä, eli selkä ei ole notkolla, eikä pakarat ole pinkeänä, vaan asento on tossa ja pakarat rentona. Jos tämän pystyt tekemään, niin sitten suoraksi ja edelleen pakarat pitäisi olla rentona ja selkä ei ole notkolla, vaan häntä on nimetty sisällä. Eli noilla on ne tärkeimmät pointit lankkuun. Vatsa sisään, pieni pyöristys kautta rutistus, pakarat rennoksi. Sitten vielä kaksi ekstra pointtia. Tuossa pystyy kannattelemaan itseensä jännittämällä etureisiä. Eli seuraava askel tähän lankkuun on rentouttaa etureitä. Eli taas kun noustaan tänne, niin täällä pitäisi olla etureiden rentona, että se heiluu tossa. Sama juttu täällä. Periaatteessa reidet on rentona, ne pääsee heiluun, pakarat heiluu, vatsa vaan on tiukkana. Ja viimeinen asia on olkapäiden paikka, eli se lankku ei myöskään olla näin, että olkapäät röhöttää täällä tai niskat on tuolla kiinni, vaikka olisikin hienossa asennossa tuo keskivartalo. Eli olkapäät hyvään asentoon, vatsa sisään, pakarat rennoksi, etureidet rennoksi. Rupeaa tuntuu vatsassa aika mukavasti ja tehoaa. No, miltäs vaikutti? Voisiko Jukan ammattitaidosta olla apua myös sulle? Nimittäin mä voin omasta kokemuksesta sanoa, että Jukan opeista on ollut korvaamaton apu mun omaan kehonhuoltoon. Ja toinen syy, minkä takia mä voin suositella Jukan valmennusta, on se, että niissä on tyytyväisyystakuu. Ne vaikka itse tsekkaa sinne sivulle. Linkki löytyy tämän videon lisätiedoista. Lue se sivu kunnolla läpi ja funtsaa, että olisiko tää sulle. Nimittäin sulla ei ole mitään hävittävää. Ja vaikka mä kuinka puhuisin tässä ja näytän jotain liikkeitä tässä videolla, niin ainoa mikä tuo tuloksia on toiminta. Ja sitä se Jukan valmennus on. Toimintaa, konkreettisia juttuja, joilla saadaan konkreettisia tuloksia. Nähdään.